pelailen Tales of Arisea, ja tämä on Rinvel, tämä on minun lempihahmo tässä pelissä. Se on natsi, tai no siis oikeastaan siis se on teknisesti ottaen rasisti, mikä on kai vähän eri asia kuitenkin. Ja tämän taustakertomushan on silleen ihan hauska siinä mielessä, että tää on peräisin semmosesta hyvillumisesta ja kylmästä maasta, joka tuo mieleen Suomen, ja tämä yhteys mahdollisesti teoriassa on enemmän kuin pelkkä yhteensattuma, joka näkyy siinä, että yleensähän näissä näkyy niin kuin englanninkielinen nimi, mutta lohikeitto on täällä ihan ruokareseptin nimi. Ja se on kaikissa kielissä tuo lohikeitto. Steamed potatoes, grilled mushrooms, lohikeitto. Ja tää tavallaan kertoo just sen, että tää on asetettu tämmöiseen tietyn näköiseen tilanteeseen. Ja tää Rinvel on tosiaan peräisin semmoisesta maasta, missä hän edustaa uskonnollista vähemmistöä, joka mahdollisesti saattaa tuoda mieleen joitain saamelaiskysymyksiä nykyisessä Suomessakin. Ja se ei tietysti nyt kovin eksplisiittisesti se peli näitä oikeasti kerro. Mutta se on tosiaan rasisti siis siinä mielessä, että se vihaa tämmösiä tyyppejä, jotka ovat ihmisryhmä, jotka ovat geneettisesti aivan oleellisesti erilaisia ja muun muassa kykenevät sen vuoksi olemaan maageja, mikä luulisi olevan yhdistävä tekijä, sillä Rinvelkin osaa taikoa, mutta hän on sitä eri rotua ja yleensä siinä eri rodussa ei osata taikoa ollenkaan, eli he on poikkeus. Ja tässä tavallaan taustana on kun ainakin henkilökohtainen ja henkilökohtainen yksilöllinen taso, missä siis hänen perheensä on tapettu sen takia, että ne ovat olleet magian käyttäjiä, ja siihen oli tämmöstä valtakeskustelua, mikä on hirveän mielenkiintoinen, koska tämä Rinvel tosiaan on aika vahvasti tehnyt tästä rotukysymykseen, mutta sitten tavallaan ei sitä tarvii kuin vähän historiaa tutkia, niin selviää, että tavallaan näitä maageja täällä niinku Lapissa kysymysmerkki on painottu aikaisemmin, koska ne on outoja ja niillä on tällaisia kykyjä, niitä ei vaan ollut määrällisesti riittäviä määriä. Ja se on tavallaan erikoista just, että tää toinen rotu, missä on näitä maageja, niin siellä ne maagit on ottanut sen vallan, koska niillä on tällaisia supervoimia, joita muilla ei ole, ja ne käyttää hyväkseen niitä supervoimia. Ja siellä se tilanne on mennyt vähän toiseen suuntaan, eli tavallaan ne kyvyt on antanut niille mahdollisuuden tehdä pahaa. Eli taas näillä siinä on käynyt toisinpäin, että ne kyvyt on tavallaan ollut se, mikä on tuhonnut ne. Et se on hyvin jännä asia, että se ei ole vaan se, mitä sä osaat, vaan siinä on jotain muutakin. Ja tavallaan tää näkemys on siitä jännä, että se edustaa tosiaan tästä vähäksyttyä ja syrjettyä ryhmää. Ja sit se on tavallaan ottanut vaan sen omakohtaisen osuuden siitä jossain määrin haltuunsa. Samalla siinä on myöskin tämmönen kulttuurillinen elementti, eli kun sä synnyt maagiseksi, sun täytyy harjoitella, että sä osaat sen kunnolla. Ja siinä on tämmönen, että sä oot näitä tiettyjä, tän tietyn rodun edustajia, että sä pystyt taikomaan. Ja siinä on tämmöinen synnynnäinen elementti, ja sitten se on kuitenkin jotain, mitä niinku harjoitellaan ja harjoitetaan, ja sitten siihen liittyy kokonainen kulttuuri siihen ympärille. Ja nämä vallassa olevat toisen rotuiset on sitten käytännössä siis tuhonneet sen koko historian ja sen toisen NS-väärän kulttuurin, niin että siinä on tavallaan jäljellä vaan niinku 300 vuotta vainoa, ja sitten tavallaan sä yrität palata niihin vanhoihin tapoihin, niin miten sä palaat siihen. Ja tää on myös hirveän hauskaa, koska tää on tavallaan niinku ymmärrettävää, että miksi tää on rasisti. Ja rasistihan tuo. Se ei tavallaan niinku selity oikein millään muulla tavalla. Ja sit se rasismi tavallaan selittyy sillä, että ne tietyn rotuiset ovat hallitseva luokka. Ja tällä hallitsevalla luokalla on ollut tapana tuhota hyvin monisäikeisesti kaikki. Elikkä tässä näkyy esimerkiksi just se, että näillä ei ole oikeita hautaustapoja, koska kuolleet vaan poltetaan, koska no,
ne levittää tauteja tai jotain, että ne ruumiit täytyy hävittää ja sitten ne vaan niinku poltetaan ja sit jäljelle ei jää tavallaan mitään, et ei oo mitään niinku edes hautajaisperinteitä tai mitään, et niillä ei oo edes mitään niinku voittajien kulttuuria, niin se on tavallaan viety niin syvällisesti menneisyys ja tavat ja se mitä sä oot ja se mihin sä oot syntynyt ja mitä sä oot ja mitä sä teet on tavallaan se, mitä ne on niinku vastustanut. Niin siinä on jossain määrin niinku ymmärrettävää, että sä rakennat tämmösen rasistisen stereotypian, mutta tietysti Rinvel ei ole kiehtova hahmo sen takia, että se on rasisti, vaan siis sen takia, että sen koko tämän hahmon kasvu keskittyy siihen, että se olisi sitä vähemmän. Ja se tekee tästä tavallaan aika kunnioitettavaa. Tässä on tämmönen tuulielementille omistettu tämmönen alue, missä sen koko sen alueen tarina on tavallaan se, että Rinvel yrittää olla kostamatta ja se nyt tavallaan näkee just sen, että tällä alueella nää sorjat onkin voittanut. Ne niiden sortajat ja sitten ne on käytännössä rakentanut sinne tämmösen kommunistisen utopian, joka ei todellakaan siis ole utopia. Et siellä on aika hirveetä meininkiä ja siellä on tosi voimakas kosto sitten ja sitten tämmönen yleinen verenhimo on semmonen, että sitä pitää välttää ja sitten se painii sen koko periaatteessa maailman läpi sen asian kanssa. Ja sit kun se on saanut sen käsiteltyä, niin seuraava maailma, joka on tämmönen vesimaailma, niin siellä käsitellään sitä, että miten ihmisistä tehdään semmosia onttoja ja kuolleita, ja miten kauhea on sekin, että tavallaan ohitetaan 300 vuotta vainoa, ja sit se on vaan sitä, että kun tämä konflikti on nyt loppunut ja me nyt satuimme häviämään tämän konfliktin, niin sitten kaikki vaan täytyy unohtaa. Ja tää on tavallaan just se, mikä Suomessakin on itse asiassa henkilökohtaisesti uskontokeskusteluistuttua. Niin se on just se, että kun arvokeskustelussa lytätään ja tallataan ja tuhotaan joku ihmisryhmä, kuten roolipelaajat, niin sitten kun se debatti on ohi, niin siihen ei enää palata ja sitten se keskustelu tavallaan se, kun sitä ei enää nykyään tehdä. Niin, mutta tavallaan siinä tulee se kysymys, että jos ne olisi voittanut sen, niin sitten se systeemi jatkus. Se jatkus edelleen ja se olisi edelleen sitä kiusaamista ja se kiusaaminen ei olisi loppunut mihinkään. Mutta nyt kun ne hävisi sen, niin sitten siihen asiaan vaan niin kun ei saisi enää palata. Ja sen kaiken täytyisi nyt vaan olla ok, koska se peli on nyt niin kun lopetettu. Ja se niin kun näkyy näissä, että kun kristityt hyökkäsi homoja kohtaan, niin nyt se olisi tällä hetkellä niin kun pitänyt unohtaa jotenkin. Ja se ei tavallaan toimi sekään tavallaan, että se jotenkin sieltä jotain kompensaatiota odottaisi. Ja mulki on ihan suoraan se, että en mä niinku suostu mihinkään semmoiseen, että jos persu esimerkiksi nyt tulee häviämään jatkovaaleissa, niin en mä hyväksy sitä, että persut lientyy NS-maltillisempiin puolueisiin ja ovat siellä NS-kunnollisesti. Ei se riitä. Te on pyydettävä vittu anteeksi. Teidän on tehtävä jotain konkreettista kompensaatiota, koska niinku se mikään vähempi ei riitä. Ja se ei ole niinku kostonhimoa, se on vaan niinku sitä, että se toi täydellinen liennytys on täsmälleen yhtä väärä lopputulos, mikä se on se, että tää antautuu sille vihalle ja kostolle, ja se on tavallaan vaan niin, että kenen käyttötoimilogiikissa. Se on vaan niinku, että mä ymmärrän sen, että se polarisointi siihen toiseen suuntaan liika. Mutta aivan yhtä ilmiselvää on se, että sä et voi tavallaan jättää sitä, että no niin, no nyt tämä on loppunut, nyt me lopetetaan tämä tsäp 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 ja sitten kaikki on ennallaan ja sitten mitään kaunoja ei saisi olla ja sitten tavallaan tyypit saa jatkaa normaalia elämänsä sieltä, kun ne on ollut ihmisperseitä vuositolkulla. Will not happen. Että mulkin on ihan suoraan, että sä oot vittuillut mulle, niin mä muistan sut. Ja niin kuin ihan sama. Jos sulla on kaunoja mua, niin ihan sama. Että niin kuin, sit on, se on ymmärrettävä. Niin kuin, ei se lopu vaan sillä, että me vaan sanotaan, että se loppuu. Tai että niin kuin, teidän yhteiskuntarauha, yhteiskuntajärjestys, me kaikki hyödymme. En mä vaan hyödy. Et mikä, what's the point for me? Ja se on tosi tärkeä, koska siis me tiedetään, että arvokonservatiivithan on hävinneet kaikki kulttuurisodat, mihin ne on ottanut osaa 60-luvulta lähtien. Ne ei ole voittanut yhtään niistä. Ne on kaikissa se, että ne nähdään seuraavan sukupolven pahana. Ja aina se on se systeemi, että se rasismi loppu
ton osuuteen ja milloin segregaatioon ja milloin siihen oikeesti se kristillinen rotuteoria menee läpi ja näin edespäin. Se on niin selvästi nähtävissä se jatkuva. Tavallaan ne on hävinnyt ja hävinnyt ja hävinnyt, etteipä sitä kreationismiakaan opeteta. Ja tavallaan nyt se niin kuin näkyy, että se mitä ne yrittää, niin on just jotain aseellisia kuuppeja, joita ne pitää normaalina poliittisena diskurssina. Ja sit tavallaan jos ne häviää, niin ei saa naureskella ja asiaan ei saa enää palata. Kun siihen asiaan täytyy palata. Suurin vääryys olisi se, että siihen ei palata. Okei, yhtä suuri vääryys kuin se, että ne pistettäisiin keskitysleirille tai vankilaan siitä, mutta siis asiaan on palattava. Asiaa ei voi jättää. Ja sen takia Rinvel on tosi tärkeä hahmo, koska Rinvel on rasisti. Meidän täytyy ymmärtää, miksi Rinvel on rasisti. Ja sitten meidän täytyy seuraavaksi ymmärtää, että minkä takia me ei saada antaa Rinvelin olla rasisti tämän pelin lopussa. Because it will not be tolerated. Kasvua, ihmiset.